ollaan Helsingissä ja pyöritään vähän ympärissä tässä pikkusen aikaa vielä ennen kuin pitää viedä tätä pyörää tonne Länsi-Satamaan pakkaamista varten ja laivalle. Katsotaan mitä täältä löytyy. I'm guessing this is a bike lane here. You see the white paint here? Oh yeah, there are even symbols here. But no longer bumpy and noisy. Tuosta pitäisi mennä yli kohta. Sitten kohta taas takaisin. Mitä järkeä siinäkin nyt taas. Näitä nätti päivä. Ja kuuma. Pyöräilijät ajoradalle. Aletaan päästä lähemmäksi laivaa ja täällähän on joitain pyöräilijöitä. Pitkä jono, ei olisi tarvinnut tulla näin aikaisin. Täällä pelataan pyörä- ja bussitetristä. Mahtuuko? Ai mikä, onks Dede mukana? Kyllä. Etin tänne pohjalle, mutta nyt valitettavasti niin voi... Ai. Onko se sittenkään mukana? Voi ollakin. Toki, mutta mulla on mukana parttakampo. Noniin, aivan oikein. Kukaan ei lähde ilman parttakampaa. Tästä on kyllä joku Twitter-keskustelu, jossa ehdotetaan sitä haastavaa pyörätapahtumaa, jossa lasketaan laskuvarjolla Iraniin ilman mitään materiaaleja ja sitten pitää pyöräillä kotiin. Se on siinä riittää haastetta. Hienoa tää Mikan korillateipistä kasattu runkolaukkumassa on tosiaan vetoketjutkin ja... Mittoja mukaan tehty. On kyllä. Minkä mittoja? Niin paljon. On siinä kyllä niinku leveyttäkin. Ja huomaatko, että tää on niinku kapeampi täältä taaempaa. Joo. Ja levenee eteen, eli Voit polkea niinku polvet ulkona. juu. Se on hyvä. Onko täällä vielä niin mitä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Onko meillä 12 vai 11 pyörää vielä tässä pakkaamatta ja tila alkaa mennä vähän vähin, että... Ei mahtunut kaikki peräkärryjä ruumaan, niin tänne tulee nyt jokunen pyörä sisälle bussiin. Katsotaan nyt 4 pyörää, 41 tyyppiä pitäisi mahtua tänne kyytiin. Nokia nuori mies. Penni! Kuffaan tappamaan aikaan, niin eiköhän sitä tolla pärjää. Se on oikein hyvä tuosta retkiä. Täällä on myös makea alusta. Kaksi kappaletta pahvilaatikoita ja ne otetaan mukaan. Ja ne sitten jaetaan käyttäjille. Mäkipää on ne konfannut jo tonne viralliseen seurantaan. Ja sitten siihen meidän omaan seurantaan niin ne on jo kytketty. Okei. Eli ne on niinku jo valmiina.
Täällä on sen näköinen bussi, että se saattaisi olla vaikka meille. Miten me sinne mahutaan. Bussi ja meillä peräkärryllinen pyöriäkin mukana siellä. Sitten rattoisa 7 tunnin bussimatka. Ihanaa. Yes. Täällä yritetään saada tyypit mahtumaan bussiin pyörien kanssa. Hyvin mahtuu. Onks kiva? On hyvin kuin takapuolin aamussa. Onks kiva? Kyllä tää on. Hymyä vielä. Tässä on vähän se kyllä. Ei oo vielä irvistä. Ei, päästiin jo melkein matkaan. Ollaan menty ainakin monta metriä ja Tallinnan satamasta. Mutta on ihan saakelin kuuma, mutta onko se ihmekään, kun bussin mittari näyttää 85 astetta. Täällä mennään käymään vessassa tällä tavalla. Aivan hyvin menee, hyvä. Homma eikä mikään. Tultiin tauolla ja yritetään purkautua täältä bussista pois jotenkin. Bussista purku, pyörien yli ja ehkä myös ali. Kumpaahan kautta täältä pääsisi helpommin pois. Olisikohan täältä eestä? Siinä olisi kanssa pitkän matkan bussi Ukrainasta. No, sit mennään latvialaiseen Heseen. Sinipaitoset on vallannut täällä latvialaisen Heseen ja täällä sivupoivessa tapahtuu hämäriä bisneksiä. I have one question concerning the route. In one of the parkours, I have like I took a little bit longer route on a smaller road. Niin, täältä menusta löytyy tämmösiä ass-chilejä. Salonen Valto. Sauna-aho. Sirkiä. Paikalla. Stenberg. Paikalla. Sundström. Suronen. Tahkola. Paikalla. Pulli. Paikalla. Siinä on lähtöpaikka. Olemme Liepajassa. Kello on 1 yöllä. Eikä onneksi pitkään kestänytkään tää matkaaminen Oulusta. Kyllä se ihan riittävän pitkään kesti. Niin, mitä se on? 26 tuntia. 6-9. Siellä on saunakin, minkä saa vuokraa sieltä. Niin joo. Backroomilla. Niin joo. En oo käyty kyllä siellä. Tiedän. Trakkereiden jakoa. Olihan sitä säätää. Sitä ei päässyt nukkumaan joskus 2:30. Vaikka hotellilla oltiinkin jo 1. Niin paljon säätöä kaikkea just sekalaisten huonehintojen ja pyörien ja kaikkien muiden kanssa. Mutta ohoi. Pyörät saa kuulemma turvalliselle sisäpihalle. Turvallinen sisäpiha on tämmönen, missä on just pakettiauto hakemassa niitä pois. Täällä näitä on. Joo, onhan tuolla portti, mutta sitähän kiipiää kukaan tahansa tommosesta yli. Täällä olisi ollut aika arvokas lasti tällä kertaa. Onko täällä virkeitä ihmisiä? Joo. Eikö siltä näyttää? Kyllä. Tunnelma ainakin katossa. Kyllä. Miehet maassa. Sitten syömään. Kehuvat, että tää on kolme yllättävän hyvää. Ja kolme vahveletkin on hyviä, mutta mitäs meillä täällä on? Varmaan muutaman kalorin saan aamu. Breakfast done and got my tracker. It's 11 a.m. Still got this room for 7 more hours and then 2 more hours until the start. So I'm gonna call it a nap. A long, lovely nap. Good night or good day.